No niin, ja nytten tulee shortti siitä, kun Vidi kakkosesta, kun mä pelaan yhden kentän 2 yrillä läpi ja sitten sekoilen muissa kentissä. Joo. No, mä laitan linkin tuohon alle, jos mä osaan, jos sen osaa, niin löytyy kanavalta. Nytten koitan sitä samaa kenttää niin kuin viimeksi. Ja tällä kertaa yritän saada 5 yrillä. Viimeksi ei riittänyt 3 yriä. Meneeköhän tokalla? Katsotaan. Sitä. Tässä mä yritän etsiä nyt sitä kenttää, mutta mä en oikein löytänyt sitä. No niin, ja nytten tulee shortti siitä, kun Vidi kakkosesta, kun mä pelaan yhden kentän 2 yrillä läpi ja sitten sekoilen muissa kentissä. Joo. No, mä laitan linkin tuohon alle, jos mä osaan, jos sen osaa, niin löytyy kanavalta.